my style, true style. I want you to see all of me. Vera Moda. Meikkaa itsesi kauniiksi Duroi laatusiveltimillä. Vain kunnon siveltimillä saat kauniin tuloksen. Duroin edulliset ammattisiveltimet saatavana myös kuluttajille tavarataloista, kemikaalioista ja kauneushoitoloista ympäri maailmaa. Nyt uusi hoitolinja kasvoillesi. Isadoran Vitamin G-tuotteiden sisältämät vitamiinit häivyttävät juonteita ja pieniä ryppyjä. Isadora Vitamin G on myös täysin hajusteeton. Isadora Vitamin G. Vitamiineja ja luonnollista raikkautta ihollesi. I should have had this lipstick on Evita. Max Factorin uusi kestävä Stay Put Lip Color. Se kestää kosketusta. Voit koskettaa huuliasi, voit suudella, voit juoda. Se kestää. It's virtually touch-proof. We've proved it. New Stay Put Lip Color from Max Factor. The makeup of makeup artists. Nyt 10 uutta upeaa sävyä Max Factorilta. Liikunta ja kalkki menevät jäseniin, luihin ja ytimiin. Aktiivinen monitehoinen uusi kalkkivalmiste OsteoCare huolehtii luustosi terveydestä. Aloita luustosi huolenpito ajoissa. Vahva kalkkivalmiste OsteoCare. Nyt apteekista. Professional Makeup Center. Maskeeraus- ja meikkialan koulutusta vuodesta 1987. Räätälöityä meikkiopetusta yksin sinulle tai pienryhmille. Opi meikkaamaan itsesi tai opi vaikka uusi ammatti. Vera Moda. Huulipunan väri sopii hyvin. Joo, kyllä. Ja samaten nuo silmät on tosi hyvin. Niin tulee. Niin vaikka Katri aluksi pelästyi, että on niin tummaa, mutta sitten kun sen häivyttää hyvin ja näin. Sitten vielä vähän poskipunaa. Koska jos tää poskipuna puuttuu, niin se näyttää vähän keskeneräiseltä se meikki. Että
antaa semmoisen loppusilauksen koko meikille. Joo, näyttää kyllä todella kauniilta ja helpolta kuin ammattilainen tekee, mutta miten sitten kun itse tekee kotona siellä peilin ääressä, niin saisi yhtä kauniin meikin? Niin. Tätä minulta usein kysytään, joten tässä ohjelmassa haluan opastaa sinua, kuinka opit itse tekemään kauniin perusmeikin. Koska eri ikävaiheissa meikkauksen vaatimukset muuttuvat, käyn läpi 3 eri ikävaiheen meikit. Teinitytön, aikuisen naisen ja varttuneemman leidin meikit. Hyvä meikki ei ole naamio, vaan osa sinua, joka korostaa persoonallisuuttasi. Ei ole olemassa vain yhtä ainoa tapaa olla kaunis. Meistä jokaisesta löytyy kauniita piirteitä, joita voi vielä meikillä korostaa. Ja muista, paras meikki syntyy aina hyvin hoidetulle iholle. Hyvät välineet ovat välttämättömät ja helpottavat meikkausta huomattavasti. Ja vielä yksi tärkeä asia. Se on valaistus. Vältä kylpyhuoneen kehnoa valoa ja pyri tekemään meikkisi päivän valossa. Pimeänä vuoden aikana hankki pöydällesi lamppu, jonka voit kohdistaa kasvoillesi niin, että valo tulee yläviistosta, ei suoraan pään päältä. Ja sitten aloitetaan. Vaahtopääsivellin, jolla voit levittää tumman luomivärin ja toisella vaalean. Häivytyssivellin, jolla häivytetään tumma luomiväri. Eyeliner-sivellin, jolla voit piirtää tarkan rajan aivan ripsen tyveen. Tasapääsivellin, jolla voit muotoilla kulmakarvoja ja häivyttää silmänurkkia. Huulipunasivellin, huulipunan levitystä varten. Ja poskipunasivellin, poskipunaa varten. Meikkisieni, jolla voit levittää meikkivoiteen tasaisesti. Samettinen puuterivippa, puuterin painelua varten. Pinsetit, kulmakarvan nyppimistä varten. Ripsien taivuttimet, jotta saadaan näyttävyyttä ripsiin. Hyvä terotin. Ja vielä topspuikkoja, jolla voit korjailla meikkiä. Ja aloitetaan tästä meikkivoiteen levittämisestä. Eli nyt mä oon valinnut sulle tämmöisen ohuen meikkipuuterin, mikä jättää kevyen mattapinnan. Joo. Koska sanot, että sulla on vähän ongelmia tämän ihon kanssa, että se helposti kiiltää ja punottaa. Ja sitten siitä otat meikki. Joo, vähän. Tuliko liikaa? No nyt tuli ihan sopivasti. Joo. Ja sitten lähdet sieltä otsasta. Tämmöisin vedoin. Joo. Hyvä. Käynkö mä otsan ensin läpi? Käy ensin otsa ja sitten käyttää kasvojen keskiosa. Miten nämä alaluomet laitat? Vasta viimeiseksi alaluomet, koska sinne tulee kaikista vähiten meikkiä. Nyt täytyy vähän käyttää just tuommoista kasvovoimistelua. Hyvä noin. Saadaan joka kolo sieltä nenästäkin. Joo. Oot sä levittänyt tämmöisellä sienellä koskaan meikkiä? Ihan pari kertaa vaan, että en usein, että sorun sormiin. Ai. No mutta tämän jälkeen nyt sit sienellä. Joo. Ja sitten käytät silmien alla. Ei tarvi enää ottaa lisää väriä vaan. Ihan tälleen. Ihan vaan kevyesti. Joo. Koska siinä on niin ohut iho, niin sinne ei tarvi, eikä saakaan laittaa paljon meikkiä. Ja sitten vaan häivytät tänne leuan alle sen. Nyt kun se meikkivoiteen väri on valittu oikein, eli se katsotaan yleensä täältä kaulan ihon väristä, niin silloin kun se on oikein valittu, ei jää tänne mitään rajaa. Eli riittää, kun sä häivytät sen tänne leuan alle. Täältä vedetään. Kyllä, joo. Ja sitten laitetaan peitepuikko. Joo. Nyt tällä käyt kevyesti läpi, jos sulla on jotain pieniä näppyjä, niin ihan vaan sen näpyn kohtaan laitat sitä peitepuikkoa. Tällä pain. Kyllä. Esimerkiksi siellä. Ihan vaan, joo. Hyvä. Sitten sä voit vaikka pikkusen sormella näin taputtaa sitä. Just, kato kun se tasoittuu hyvin. Ja sitten mä katsoin, että täällä oli pieni arpi, niin sä voit kevyesti painaa sen arven päälle. Just, ja sitten taas tasota vähän. Painat sormella, niin se kiinnittyy sinne noin. No niin, ja sitten vielä yksi tärkeä asia, ennen kuin puuteroidaan, niin täytyy pohjustaa nämä silmäluomet. Eli nyt sä voit ottaa pikkusen tähän sieneen sitä peitepuikkoa. Tästä vaan. Ihan kevyesti, joo. Ja sieltä joka kolo hyvin.
Mikä muuten on tämän tarkoitus, että laitetaan? Tämä on yksi silmämeikin tärkeimpiä vaiheita. Tämä tasoittaa sen luomen värin ja pitää hyvin silmämeikin paikallaan. Plus myös, että se suojaa sitten kaikilta väripigmenteiltä, ettei esimerkiksi allergisoidu jollekin väripigmenteille, kun siellä on toi pohja. Ja sitten seuraa puuteri. Käytänkö mä tämän käden? Käytät käden kautta, joo. Ihan vaikka siinä kämmenessä, noin kevy, joo. Että lähtee ylimääräinen pois. Ja sitten lähdet painamaan. Ja nyt kannattaa varmasti painaa ensin tämä keskiosa, koska se on sulla se, mikä helpommin lähtee kiiltämään. Joo. Elikkä ihan. Joo, ja sitten, joo. Just näin paina. Tää on oikein. Vielä ne nenänpielet oikein. Nyt taas sitä kasvovoimistelua. Ja sitten vielä puuteroidaan tää silmäluomi. Nyt ensin katsot, että onko sinne mennyt silmävakoosta ja pohjustusainetta. Tuossa voit sormella näin pyyhkiä pois. Ja sitten puuteri laitat siihen silmä. Ihan taas painellaan. Kyllä. Oikein hyvältä näyttää. Oikein tasainen ja hyvä. Nyt on silmämeikin vuoro sitten. Joo. Ja ihan ensiksi kannattaa tehdä nuo kulmat. Koska kulmakarvathan on tärkeät, koska ne antaa hyvän kehyksen kasvoille. Ja nyt huomaat, että sullahan on tosi hyvän mallinen tämä kulmaluu, mutta ne kulmakarvat loppuu vähän kesken. Ja nyt tässä on hyvä kulmakynä, eli sillä sä voit kevyesti nyt piirtää tämän kulmakarvan lopun. Eli tää on sillä tavalla, että mä voin näyttää sulle, katoppas peilistä ensin, tämän karvan suuntaisesti vedät pieniä vetoja tänne ylös ja ulospäin. Ja sitten ihan kevyesti, oikein kevyellä kädellä, niin kuin huomaat, että mä teen. Joo. Ja sit sitä ei jätetä tähän, vaan nyt kun sulla oli täällä tämä kulmakarva sivellin, Joo. niin sitten sä tällä häivytät sen lopputuloksen. Onko se niinku, ettei jää niitä viivoja? Ettei jää niitä viivoja, vaan että se tasoittuu. Huomaatko, miten tulee luonnollisen ja hyvän näköinen? Mistä sitten sen tietää, että mihin kohtaan sen pitää loppua? Sä oikeastaan, jos sä oot vähän epävarma siitä, niin jos sä katsot, että sä pistät kynän tällä tavalla. Tästä nenän juuresta tänne. Laitetaan ihan tämmöistä pehmeätä persikan sävyä tuonne luomelle ja rajataan sitten se yläluomi. Joo. Eli nyt sitten tällä vaahtopääsiveltimellä, koska tällä tarttuu hyvin se luomiväri tuonne luomelle. Ja nyt kun sulla on noin tasaiset luomet eikä ole mitään korjattavaa ja nostettavaa, niin sä voit periaatteessa levittää vaaleita ihan koko sinne luomelle. Ihan tuosta ripsen tyvestä kulmakarvaa. Ja sitten häivytät sen sinne ylöspäin, sinne kulmaluulle asti. Sitten sä voit pikkusen tällä häivytyspensselillä niin häivyttää vähän tätä reunaa tänne. Näin tänne ylös ja ulospäin. Eli ota vähän pikkusen väriä siihen. Tätä samaa? Joo. Mitä varten mä tänne ylöspäin pitää yleensä sitten laittaa? Sen takia, ettei siellä jää sitä kovaa rajaa, vaan että silloin kun sä katsot tästä peilistä, niin se häivyttyy kauniisti tämän kulmaluun päälle. Just. Näyttää oikein hyvältä. Joo. Ja sitten mennään rajaukseen. Joo. Eli nyt sä lähdet tästä puolesta välistä ja vedät pikkuhiljaa tänne ulkonurkkaan kohti ja sitten pienillä vedoilla tonne sisänurkkaan kohti. Joo, just ja ihan sinne ripsen tyveen. Voi olla pikkusen leveämpi sieltä ulkonurkasta. Ihan aavistus voit nostaa. Joo. Just aika hyvin. Joo, ja sitten sinne loppuun. Jotenkin sitten se kannattaa pelottaa, kun menee lähelle niin, silmää. Sepä se, että sen takia se on niin pienillä. Joo, ja toi melkein riittää. Ja sä voit ottaa pikkusen siihen puuterimaista luomiväriä tähän pensseliin, kun sä tasoitat sitä. Silloin se rajaus pysyy siellä vielä paremmin. Just. Ootko sä tehnyt koskaan niin? Joo. Koska monta kertaa pelkkä kynä, niin se helposti lähtee liukumaan. Mutta kun sä laitat pikkusen samanväristä puuterimaista luomiväriä sen päälle, niin silloin se pysyy. Just, että se kiinnittää ikään kuin just. Ihan samalla tavalla kuin meikkivoide kiinnitetään puuterilla. Niin. Ja sitten jos haluaa joskus oikein ihan vaan kevyen ohkaisen, niin sitten laittaa pelkästään puuterimaista luomiväriä.
Niinpä, ja sitten on ripsiväri. Eli nyt tähän päivämeikkiin mä en laitakaan sulle tänne alle mitään. Et se riittää, että sulla on tuolla ylhäällä toi rajaus. Oot sä taivuttanut koskaan ripsiä? Ei. No niin, se sun kannattaisi opetella tekemään, koska sulla on pitkät ripset, mutta ne on hyvin suorat. Joo. Eli nyt laitat ihan sinne Tästäkö ihan? Kyllä. Ja sitten painat joo. Just noin. Miten kauan? Nyt muutama sekunti pidät. Ja sitten lasket. Oikein hyvä. Ja sitten laitetaan heti ripsiväri siihen päälle. Lähdet ihan sieltä juuresta. Noin. Ja vähän aikaa pidät ja justiin teet noin. Vähän edestakaisin sahaat. Ja sitten vedät loppuun asti sen. Just. Huomaatko, kun tulee? Joo, eikä jää semmosia niinku paakkuja. Nimenomaan. Miltä se silmät tuntuu nyt? Kyllä niinku tulee esiin paremmin. Niin tulee esiin ja silti näyttää, että ei olisi paljon meikkiä, mutta tulee hyvin toi väri ja tulee kirkkaammaksi ja antaa vähän ryhtiä tonne kasvoille. No sitten mennään eteenpäin, eli laitetaan huulet. Joo. Ja nyt ihan päivään mä ajattelin, että ihan tämmönen kevyt ruskehtava huulipuna sopii hyvin päivään. Eli nyt sulla on tässä tää huulipuna sivellin, mikä on tukeva. Koitapas käteen, kun se on tukeva, että tommonen pitää olla huulipuna siveltimen. Miksi mun täällä pitää laittaa siveltimen? Miksi ei voi laittaa suoraan vaan? No ei tietenkään. Ihan joo, sen takia, koska sä saat paljon tarkemmin sen levitettyä tasaisemmin. Joo. Se tulee paljon siistimpi siitä huulipunasta kuin suoraan puikosta. Plus sitten nämä huulen reunat, ne on aina tärkeät. Jos sä paat suoraan puikosta, niin hän jää silloin epätarkoiksi. Älä ota liikaa. Nyt tuli ehkä pikkusen liikaa, joo. Ja sitten lähdet levittämään. Onko alhaalta vai ylhäältä vai? Sä voit laittaa nyt ton ylähuulen ensin, että aloita vaikka ihan siitä amorin kaaresta. Just, ja vedät sitten sinne loppuun tänne oikealle puolelle. Ja ihan sen oman huulen rajan mukaan. Ja nyt tärkeää, kun sä laitat tuota alahuulta, niin laita se hymyillen. Eli hymyilet nyt peilikuvallesi. Ihan sen takia, kun sä laitat huulipunaa, että jos et sä yhtään hymyile, niin kun sä oot laittanut huulipunaa, niin sit saattaa tulla ne katkoviivat täältä esiin, kun sä hymyilet, niin se kannattaa jo. Oikein hyvä. Ja sitten vielä poskipuna. Eli nyt laittaa poskipunasiveltimen. Ja nyt muistat, katso ensin peiliin, niin näytetään ilman punaa, niin sä lähdet levittämään aina täältä korvan juuresta ja tämän poskeluun alapuolelta. Ja näin häivytät sitä pikkusen tänne ylöspäin. Ja nyt kun sä punotat helposti tästä, niin sä et saa jatkaa sitä poskipunaa tänne päin. Eli se raja on tämä. Eli se täällä pikkusen varjostaa sun poskia ja antaa raikkautta. Joo. Noin, kato, se riittää, huomaatko? Ja nyt yksi semmoinen pieni yksityiskohta sun kasvoissa, että sulla on aika voimakas leuka. Eli sä voit kevyesti käyttää, ei tarvi ottaa enää lisää väriä, vaan nyt käytät kevyesti sitä poskipunaa tässä leuan kärjessä. Niin se vähän tasapainottaa sitä kasvojen muotoa. Just. Noin, ihan ton verran, joo. Lyhentääkö se paljon? Se pikkusen tekee semmoisen efektin, että se lyhentää tätä leukaa. Mitä sä tykkäät lopputuloksesta? Tykkään tosi luonnollinen. Ei ole liian semmoinen voimakas ja räikeä. Ei ole niinku meikatun näköinen, on silleen niinku tuo ehkä parempia puolia esiin. Nimenomaan, joo, oikein nätiltä näyttää. Nyt sitten tietysti, että kun sä meet illalla ulos, sä haluat vähän vahvemman meikin, eikö niin? Joo. Niin silloin periaatteessa ihan tää pohjatyö, minkä sä oot nyt tehnyt, että se riittää. Tää on hyvä meikkivoiteen sävy, sitä ei tarvi vaihtaa. Joo. Et ihan pienet asiat, mitkä mä muuttasin tässä iltameikkiin. Niin esimerkiksi laitetaan tänne vähän voimakkaampi eyeliner. Ja sitten mä pikkusen tummennan tätä ulkonurkkaa ja laitan tänne alas vähän tummempaa ruomiväriä. Joo. Se riittäisi siihen. Ja sitten tummempi huulipuna. Just. Sähän kerroit mulle, että sulla on vähän ongelmana, kun sulla on nämä miinussilmälasit, niin saada silmät sieltä esiin. Joo, aivan totta. Ja sitten toinen vielä, että saada tämä meikki pysymään koko päivän, kun sen aamulla tekee, kun on kiireinen työpäivä. Niin ei paljon ehdi sitä korjailla. Aivan oikein, niin se täytyy aamulla tehdä semmoisiksi, kun ei kerkii aina peilistä katsomaan. Otas ne silmälasit pois.
niin aloitetaan pohjustamaan tätä silmäluomea. Otas peili käteen siitä. Joo, siis silmäluomea. Eikö me laittaa koko kasvo ensiksi? Ei, kun nyt tehdään ihan toisenlainen järjestys, mihin sä oot tottunut. Koska nyt sä joudut käyttämään tummia luomivärejä, niin niitä aina vähän karisee sitten tänne poskille. Ja nyt jos sä oot laittanut jo meikkivoiteen, niin sitten tapahtuu se, että se joudut taas pyyhkimään sitä ja korjailemaan. Se rasittaa ihoa, vie turhaa aikaa. Aha, no näin niin se on parempi tässä. Ja sitten vielä kun sulla on ohut iho, sä et voi tänne paljon laittaa puuteria, etkä yleensäkään meikkivoidetta. Niin senkin takia se pohja tulee paljon kauniimmaksi, kun sä teet silmät ensin. Aha. Eli täytyy aina puuteroida hyvin se silmäluomi, jotta ne luomivärit sitten siellä pysyy ja levittyy hyvin. Noin, ja sitten kannattaa vielä koittaa ihan sormella aina, että tuliko se kuivaksi. Koska se, että jos sinne jää yhtään semmoista märkää kohtaa sinne luomelle, niin luomiväri jää kiinni siihen eikä levity. Nyt mä suosittelen sulle tämmöistä vähän voimakkaampaa rajausta, just sen takia, että saadaan ne silmät sieltä esiin. Eli sä voit laittaa tämmöisellä tussilla hyvin ohuen rajan tonne ripsien tyveen. Ja nyt taas aloitat tästä keskiosasta ja vedät tänne loppuun. Ja sitten ihan pieninä pätkinä tonne silmän sisänurkkaan päin. Ja sitten laitetaan luomiväriä. Eli nyt tämmöistä vähän olivin vihertävää, niin se sopii hyvin päiväksi ja korostaa sun vihreitä silmiä. Eli nyt otat tämän vaahtopääsiveltimen. Ja nyt laitat ensin tätä tummempaa, tätä oliivinvihreätä luomiväriä tänne ulkonurkkaan. Nyt on tärkeää, mistä aloitetaan tumman luomivärin teko. Eli suurin virhe on, että jos sä lähdet laittamaan tästä, silloin tulee väärä painopiste. Sun täytyy aloittaa ihan täältä ripsen tyvestä. Eli tummin kohta tulee silloin tänne. Just sieltä. Oikein hyvä. Joo. Ja sitten tää vaalea. Nyt sä tulet tällä ikään kuin vastaan. Nyt ihan siihen liikkuvalle osalle sieltä sisänurkasta. Siihen rajaan asti, missä on se tumma luomiväri. Ja sitten saatat tän häivytyspensselin. Ja nyt häivytät, katsopas tuosta peilistä, nyt häivytät tätä tummaa luomiväriä vähän tämän poimun päälle. Eli tää pikkusen laskee tämä kulmaluu. Sen takia sä tarvit tähän vähän tummaa väriä, jotta se nostaa sun silmää. Ja aina ylös ja ulospäin häivytät. Ilmeisesti pitää laittaa vähän lisää. Nyt tuli justiin se, mitä ei saisi tapahtua. Aha. Joo. No niin. Eli otas tää topsipuikko. Ja ei saa tulla tänne liian tummaa. Aha, joo. No siellä näkyy. Joo. Mut se ei mitään haittaa, kato. Tämmöistä sattuu aina, vaikka sä tekisit kuin paljon meikkiä, mutta sitä ei pidä pelästyä. Siihen voi pikkusen laittaa sitten puuteria päälle, niin se vaalentaa sen. Noin. No nyt. Se vielä, mitä sä tarvit, kun sulla on nämä miinuslasit, niin tänne alapuolelle vähän rajausta. Siellä mä itse asiassa käyttänyt edessä. Joo, kannattaa pikkusen laittaa, koska se vielä piirtää sen silmän paremmin sieltä esiin. Mutta nyt sinne mä en suosittele tämmöistä tussirajausta, koska siitä tulee aika kova. Joo. Et mieluummin laitat pikkusen kynää sinne ja vähän puuterimaista luomiväriä päälle, niin sit se kestää hyvin. Et siitä tulee pehmeämpi. Eli ota peili taas käteen. Ja nyt laitetaan sinne tämmönen pehmeä vihreä, mikä on vähän saman värinen kuin toi luomiväri. Ja nyt katsotaan se sun silmän muoto. Et nyt sä vedät sitä rajausta ihan tähän alaluomeen kevyesti sinne ripsen tyveen. Eikä tarvi olla ihan tasainen vielä, koska se tasoitetaan pensselillä. Joo, ja laitaanko se nyt kuin pitkälle? Nyt on tässä semmoinen tärkeä asia. Eli sun täytyy katsoa peilistä, niin sä näet, miten sä sen teet. Eli tämä täytyy tulla suoraksi. Että sä et saa vetää pyöreästi tonne, muuten se pyöristää sun silmää. Kun sä vedät suora tähän jää ihan millin aukko, puolen millin aukko. Silloin se avaa sun silmän. No niin, kokeillaan. Kokeillaan, joo. Se on semmoinen hyvin pieni niksi, mutta hyvin tehokas. Jos
Joskus tämä meikkaaminen on ihan tämmöistä millimetrityötä, että yksi pieni milli voi muuttaa hyvin paljon. Onko tämä nyt? Joo, sit sitä pehmennetään. Selvä. Joo, sitä pehmennetään. Saat tällä nyt kynällä vaan sen muodon periaatteessa siihen. No niin, ja sitten pehmennetään sitä alarajausta vielä. Eli sen päälle kannattaa vähän laittaa sitä puuterimaista luomiväriä, niin silloin se pysyy. Laitat sen ripsen taivuttimen ja painat hetken muutaman sekunnin. Noin, joo. Ja sitten ripsiväri päälle. Aina puhtaat ripset. Koskaan ei saa taivuttaa semmoisia ripsiä, missä on ripsiväriä. Ja kevyesti, joo. Ja aina just semmoista pientä sahavaa liikettä. Ja sit vedät hiljalleen sen sinne koko ripseen. Noin. Oi, kun tulikin upeat ripset. Tosi upeat. Se on just niin kuin monilla on pitkät ripset, mutta kun ei taivuta, niin ne ei tule esiin. Ja tää vielä avaa sitä silmää, kun taivuttaa. Ja sulle se on vielä ehdottoman tärkeä, kun sulla on ne miinuslasit. Totta. Oikein hyvän näköistä. Kyllä on. Miten sitten nämä alaripset? Ei vielä, että ensin laitetaan meikkivoide. Aha, nyt on ja vasta sitten, joo, koska nyt jos laitetaan alaripset ja sitten laitetaan meikkivoidet, se saattaa tarttua sinne. Eli, mutta ensin otetaan pois nyt nämä, mitkä on varissut tänne. Eli tää on hyvä keino, että sä laitat vähän kosteusvoidetta tuohon kämmen selkään. Ja sitten kastat pumpulitikun siihen ja pyyhit sitten pois nämä varisseet luomivärit sieltä alaluomelta. Ihan vaan pyyhkäset. Reilummin, että lähtee kaikki. Eli nyt mä valitsin sulle tämmöisen ohuen, kestävän meikkivoiteen, mikä kestää tahraamatta koko päivän. Ja nyt tällä sienellä. Joo, kannattaa se kasvojen keskiosa laittaa nyt. Niin. Ja ihan se, mikä siitä jää vaan, niin sen käyttää silmän alla. Aivan. Vähän sitä kasvovoimistelua sitten tulee just sinne. Saa nenän pieliin hyvin. Noin, ja sitten käytät kevyesti ihan ne silmän alukset. Nyt se on hyvä, kun on toi silmämeikki, niin sä saat olla sienen päällä ihan siitä rajasta, ettei mene sen rajan päälle sitä meikkivoidetta. Näin, eli nyt laitat sitä peitepuikkoa. Sulla on pikkusen tummutta tulee tähän silmän alle. Ja vielä nuo lasitkin on painanut. Niin nyt sä et saa laittaa koko tälle alueelle. Muuten tulee hyvin silmärypyt esiin ja pussit esiin silmien alla. Vaan tämä syvin viiva tässä. Ja tällä vedetään vaan suoraan. Ihan, joo. Sä voit ihan sen syvimmän viivan oikein ohuesti sitä. Noin. Ja sitten laitat pikkusen tähän nenän pieleen. Just saadaan vähän niitä. Ja sitten huulien reunoille, että saadaan huulipuna pysymään hyvin. Ei koko huulille, vaan ihan ne reunat. Noin, eli nämä on ne alueet. Ja sitten pehmennät tällä sienellä. Näin nyt kun sitä valoa tätä vaaleampaa tulee just näihin kohtiin, se kohottaa ikään kuin ne juonteet sieltä. Tekee semmoisen efektin. Tämä tekee ihmeitä. Kyllä, niin ja sitten huulet vielä, kun on näissä huulen reunoilla, niin huulipuna tulee pysymään paremmin ja huulet tulee paremmin esiin. Oikein hyvä. Ja sitten puuteri. Eli nyt puuteri on justiin tärkeä siinä, että se kiinnittää sen meikin. Eli nyt otat tähän puuterivippaan, tähän puuteria ja sitten käytät sen käden kautta, ettei tule liikaa kasvoille. Siis ihan vaikka sinne kämmen selkään, joo. Paina ensin tää keskikohta, eli nenän kohta. Koska se on kumminkin se, mikä vaatii eniten puuteria. Just ja nenän pielet. Älä vedä yhtään. Painellaan. Kato nyt, jos sä vedät puuteria, se vetää pois kaiken sen pohjatyön, mitä sä oot tehnyt. Sitten ei tarvikaan enää ottaa siihen puuteria, vaan nyt jatkat puuterilla nää ihan kosket. sitten tällä samalla. Just. Joo. Siinä on, ja paljon silmän alle sulla saa laittaa. Joo, se menee helposti niin. Niin, kato, just on aloittelijaksi niin ronski ote. Et mieluummin ensin täältä nämä posket. Ja sitten sä et saa tähän kohtaan laittaa puuteria juuri ollenkaan, koska sulla on niin kuiva. Eli sä taitat puuterivipan näin ja paat ainoastaan
tähän kohtaan sitten sen puuterin. Ja jos haluat pikkusen tohon rajauksen päälle tänne, että se pysyy siellä, mutta ei tänne. Ja just hyvä vinkki tähän silmän rajaukseen, niin kuin mä näytin äsken, on, että sä taitat tämän puuterivipan näin. Terävästi. Ja sitten laitat vähän sen rajauksen päälle sitä. Se pysyy todella hyvin silloin koko päivän se alarajaus siellä. Ja jos tommonen puuterivippa tuntuu hankalalta, niin voi pikkusen vaikka topspuikko ottaa ja Sillä kokeilla. näin töpöttää sinne. No niin, sitten mennään kulmakarvoihin. Niitähän sä et oikein laittanutkaan koskaan. En, että mä käyn aina ne muotoiluttamassa ja kestovärittämässä. Mutta se kestoväri ei ihan sulle riitä. Tiedätkö minkä takia? Sen takia, koska sulla vähän loppuu ne kulmat tänne. Eli siellä ei ole tarpeeksi karvaa, sun täytyy muotoilla ne. Aha. Eli nyt tää aina, että harjataan pois nämä ylimääräiset puuterit täältä ja sitten otat tämän kynän. Ja sitten ihan kevyin vedoin käyt tonne ihoon tänne karvan väliin. Just. Menikö niin? Vähän, joo. Eli tästä nyt suoraan. Eli mennään tänne muotoisesti. Joo. Nyt sä pehmennät sen tällä pensselillä. Käyt ihan oikeastaan niin kuin melkein yksitellen läpi ne. Nyt harjaat sen ylös. Joo, parempi. Se on pikkusen vielä, ei ole ihan, mä en ole ihan tyytyväinen siihen. Eli sä joudut pikkusen tästä, nyt ei tarvitse ottaa yhtään väriä enää lisää tähän. Pelkästään tällä, niin vähän tähän saada kulmaa. Ja pikkusen jatkaa tänne, että suurin piirtein se kulma loppuu tähän. No kyllä tämäkin näköjään muuttaa. Sehän muuttaa Kyllä. todella paljon. Siis kulmahan on Joo. siis koko kasvojen kehykset. Koska nyt kun huomaa tänne toiselle puolelle kun katsoo, niin tää vähän putoaa enemmän alaspäin ja tää taas nostaa. Alaripsien vuoro on sitten tässä vaiheessa. Eli sä et paljon tarvi sinne alaripsiin, eikä muutenkaan yleensä kannata kovin paljon laittaa sinne alaripsiin väriä. Et ihan käyttää oikeastaan, että se pikkusen tummentaa sitä. Joo, älä enempää. Sulla onkin aika pitkät alaripsit. Joo, ihan sinne juureen vaan. Joo. Ja sitten toiseen, ei enempää. Jos on nimittäin kovin pitkät alaripset, niin ei paljon kannata laittaa ihan koko matkaa, koska muuten se helposti tarttuu sitten tänne ihoon kiinni. Joo, ja sitten tulee niitä mustia pisteitä. Kyllä, joo. Että toi riittää melkein. Ja sitten huulipuna. Ja siinäkin sulla oli se ongelma, että sä et ollut yhtään rajannut huulia. Eli nyt opetellaan sitten rajaamaan huulet. Ja tää on todella tärkeä, koska se pitää sen huulipunan paikallaan ja antaa vähän ryhtiä sinne huuliin myös. Joo. Eli nyt aloitat sillä tavalla, että sä voit aloittaa tästä amorin kaaresta ja vedät sitten tänne loppuun asti. Just, hyvä. Ja tästä tänne alas. Ja sitten se amorin kaari, joo. Joo, nyt mä tarkistan, että et sä vedä liian terävää. Sulla on huulia paljon enemmän, joo. Et nyt mun täytyy ihan näyttää. Katsopas peilistä, missä sun huuli menee. Miten sun täytyy tehdä tämä. Tästä suoremmaksi, että et sä vedä tähän tällaista niin kuin clownin suuta. niin. Vaan tästä amorikaaresta tulee pehmeä. Ja kummispäin alahuuli vedetään. Sä voit vetää kans sen niin kuin tästä keskeltä tänne loppuun asti. Ja siinä täytyy varoa, ettei vedä näitä suupieliä sitten alaspäin. Nimittäin tää on sellainen kohta, jos tämän vetää liian alas tän, niin sit kyllä tulee oikein semmonen hapan katse. Sitä mä haluan. Ja sitten tässä huulissa mä semmoisen vinkin vielä annan. Kun sä haluat, että se oikein kestää ja huulipuna pysyy, niin nyt värität tällä kynällä. Katsos peilistä. Tuosta. Nyt värität pikkusen tänne sisäänpäin tällä kynällä.
ei koko huulia, vaan vähän tuosta reunan yli. Niin silloin se pitää hyvin paikallaan sen huulipunan, se ei lähde juokseen. Joo, ei tarvi ihan koko huuli, ihan ne, joo. Ja sitten vähän ylähuulista ja sitten vielä tasoitetaan. Tässä oli sun huulipuna ja huulipunasivelli. Sitten sä laitat huulipunaa. Ei tarvi enää ihan sinne reunoille asti laittaa. No niin. Johan tuli kaunis suu. Ja katos, kun hymy tuli kauniiksi. Kyllä nyt näyttää jo paljon valoisammalta. No kyllä. No niin, mitäs vielä puuttuu? No poskipuna. No poskipuna, niin. Sehän on se piste iin päälle. Nyt tämmönen sun väreihin sopiva tää tämmönen pehmeä taitettu roosa. Ja nyt tää poskipunan laitto. Sehän on hyvin tämmönen kalpea, eli sä tarvit väriä tänne, tämmöstä raikastusta. Ja aika hyvät poskipäät sulla on. Ainoa se, mitä sä et saa tehdä poskipunan kanssa, on vetää tänne alaspäin. Vaan sun pitää pikkusen poikkasta tästä. Näin päin tätä poskipunaa. Väätän silmänlinjan mukaisesti. Ja kun aloitat, niin aloitat täältä poskeluun alapuolelta. Ja pehmeästi häivytät tänne eteenpäin. Ja hymyiles vähän. Sitten voit hymyillä ja katsoa, missä on se korkein kohta, niin siihen lopetat. Ja nyt käden kautta, ettei tule liikaa. Aha, se. Joo, noin. Ja sitten. Just sinne niin kuin ylös. Joo, ja vielä enemmän täältä. Vielä. Just sieltä asti. Et ihan sinne kohtaan tulee se tummin kohta. Ja sitten se häipyy vaan sinne eteen. Ja sitten sä oot huomannut, että vaikka tässä on justiin niin kuin mä sanon, että et laittaa mieluummin 2 ohutta kerrosta, että se ehkä vie pari minuuttia enemmän aikaa, mutta se kannattaa tehdä sen takia, koska se meikki kestää paremmin silloin. Ja just todella ei mene energiaa hukkaa päivän aikana siihen, että se joudut korjaamaan koko ajan. Kyllä. Eli sä voit luottaa siihen, että se meikki on hyvän näköinen. Oikein hyvän näköinen, tuli raikas. Mä oon tosi tyytyväinen nyt tähän. Joo. Tiedätkö mikä yksi pikkujuttu mä laittasin? Ihan vähän roosaa poskipunaa, niin häivyttäisin tänne kulmaluulle. Kokeillaan, mitä se tekee. Katos tästä peilistä. Eli sä otat pikkusen sitä roosaa luomiväriä ja paat tähän, mistä tää tummin kohta loppuu. Vähän tähän kulmaluulle roosaa, niin se vähän pehmentää ja tasapainottaa vielä meikkiä. Et se on oikein semmonen kiva pieni kikka, mikä vähän raikastaa sitä ilmettä vielä. Sitten on perusmeikki valmis. Joo, kyllä. Nyt on silmät paikalla. Laitetaan lasit, silmälasit päälle. Katsotaan nyt, miten hyvin ne näkyvät. No niin, Marja-Liisa. Hei. Mitäs kuuluu? Nyt on ihan hyvää. Näytät niin pirteältä. Joo, mutta tiedät sä mitä mä aloittaisin tekemään sun kanssa, että sä näyttäisit vielä pirteämmältä? No? Vähän noita kulmakarvoja vois nyppiä. Ihan täältä voit keventää täältä kulmaluulta. Pikkusen saa vähän nostettua sitä ilmettä siinä. Hyvä, ja sitten lähdetään silmämeikkiin. Eli poijustetaan luomet. Laitat vähän luomia, peitepuikkoa. Otan tästä suoraan. Joo. No niin, ja sitten vielä puuteri sinne luomelle. Luomellekin? Kyllä. Eikö se kuivata sitä? No ei. Sen takia se puuteri, että nyt kun lähdetään laittamaan niitä luomivärejä, niin ne levittyy paremmin ja pysyy paremmin. Tämä luomi on aina itsessään vähän rasvasempi. Ja sä oot huomannut sen, niin kuin sä sanoit viimeksi, kun aina kaikki luomivärit on paossa. Just. Niin tää auttaa siihen, että ne ei mene sinne. Eli nyt mä käytän sulle tällaista aika tumman harmaata. Ihan sen takia tämmöistä tumman harmaata, että koska tää luomi pikkusen putoaa, niin sä tarvit aika paljon tummaa luomiväriä, pehmeätä tummaa, neutraaliväristä luomiväriä, jotta saadaan se silmä auki. Eli saadaan häivytettyä sitä pussia. Ja niin, että
katsos peilistä, että se rajaus on leveämpi täällä ulkonurkassa. Eli lähtee ohuena tästä ja on vähän leveämpi tästä, niin se nostaa jo sitä silmän muotoa hyvin. Ja jos tarvii, että mitä enemmän silmällä on ryppyjä, niin se on tärkeää, että se kynä on pehmeä. Niin kuin se muuten vetää sitä luomia mukana, että se ei... Ja nyt tässä vaiheessa ei tarvitse pelätä sitä, että jos se rajaus ei tule ihan tarkaksi, koska sä voit pehmentää sitä sitten pensselillä. No niin, eli nyt lähdetään levittämään tätä tummaa luomiväriä. Ja nyt on erittäin tärkeää se, miten sen lähtee levittämään. Eli sä aloitat täältä ihan ripsen tyvestä, ei täältä. Silloin tulee väärää ja silloin se leviää tänne. Vaan tummin kohta täytyy tulla tänne ulkonurkkaan ripsen tyveen, sen takia ripsen tyvestä, ja sitten häivytät sitä kevyesti tonne sisäänpäin. Joo, vielä vähän tänne, ihan tänne ulkonurkkaan. Jos tuntuu hankalalta saada sitä luomea suoraksi, niin silloinhan on hyvä käyttää tämmöistä peiliä, että voi nostaa itse tätä. Joo. Kokeillaan niin päin, että jos se... Sitten tässä on se kans, kun ei tahdo niin nähdä enää lähelle aina. Ja sitten taas sä et näe kauaskaan välillä, että se on... No mut hyvä sanoa heti, sillä nyt otetaan tää suurentava peili tästä esiin. Eiks niin? Tuntuuko se yhtään helpommalta? Joo, on. Joo. No, se osuu niin kuin siihen kohtaan paremmin. Joo. Kyllä. Ja nyt häivytät. Katso tuolta peilistä, häivytät niin, että tänne ylös ja ulospäin. Nyt ei tarvi lisätä tähän väriä enää yhtään tähän pensseliin, vaan se väri, mikä tästä lähtee, niin se nousee sitten kauniisti tähän. No niin, aika hyvin tuli se yläluomi. Huomaatko, että se vähän häivyttää sitä ja nostaa pikkusen sitä silmän ilmettä. Tuo enemmän esiin sitä. Periaatteessa ei paljon tarvitse tonne alapuolelle päivämeikissä, mutta jos sä haluat laittaa, sä oot tottunut kumminkin vähän käyttää täällä alhaalla. Olen laittanut yleensä. Joo, niin ihan tällä luomivärillä kevyesti. Ihan tänne silmän ulkonurkkaan, niin että se tummin kohta on taas siellä ulkonurkassa. Kannattaa aina tehdä, jos on uusi ripsiväri, missä on paljon, niin kannattaa vähän pyyhkiä siihen reunaan. Ja sitten kevyesti ihan sieltä juuresta vähän tällä tavalla sahaamalla. Ja sitten vedät rauhallisesti sinne koko ripseen. Käsipeilin avuksi. Niin, no tässä voi olla käsipeili sitten taas. Ja justiin se suurentava pää niin näkee sitten. No niin, oikein hyvän näköinen. Katos, kun kirkastui silmä. Ja aika pienellä asialla. Ja nyt sitten meikkivoide tässä vaiheessa. Niin kun sä sanoit, että sulla on aika kuiva iho. On joo. Ja sitten se kuivaa päivän aikana ja kun laittaa minkä hyvänsä värivoiteen, niin aina se kuivuu. Ja niin. Kun sä paat puuteriviä päälle, niin sitten se on sen takia mä suosittelisinkin sulle, että sä käytät ihan tämmöistä värillistä kosteusvoidetta. Tai sitten jos sulla on niitä meikkivoiteita kotona, niin niihin voi lisätä vähän kosteusvoidetta. Mutta seuraavaksi hankkii sitten värillisen kosteusvoiteen. Eli nyt näytetään tämmöinen ohut, kosteuttava, värillinen kosteusvoide. Eli täältä. Joo, ja sitten nenä ja leuka ja posket ja sitten viimeiseksi silmän alukset. Niin se on aika semmoinen hyvä järjestys. Joo, tää on aika luonnollisen. Kyllä. Näyttää, ettei paljon olisikaan, mutta tasoittaa kumminkin. Joo, kun siinä on aina semmoista punakkuutta vähän tulee. Niin. Päivän mittaan tietysti vielä enemmän. Ja sen takia on hyvä, että tässä sun värivoiteessa tai tässä värillisessä päivävoiteessa on pikkusen keltaista mukana. Ja se keltapigmentti pikkusen häivyttää sitä punaisuutta. Nyt käytä ihan kevyesti siinä silmän alla sitä. Joo, ihan vaan käytät noin, niin se riittää siihen. Se riittää silmän alla. Ja nyt vaan häivytät tänne leuan alle sen. Kun se on valittu oikein se värivoiteen väri, niin ei jää semmoista turhaa reunaa sinne. Ja sitten siinä on se, että jos värivoide on väärä, niin helposti näyttää, että on ylimeikattu. On semmoinen epäsiisti meikki, vaikka sä olisit muut laittanut kuinka hyvin. No niin, ja sitten näitä silmäpussia, niin kuin sä kerroit, että ne on sulle ongelma. No niillehän ei periaatteessa, ethän sä saa niitä peitettyä. Mutta tällä jo, nyt kun sulla on silmissä näin paljon meikkiä,
niin nyt menee huomio silmiin. Että ainoa mitä voi tehdä, niin laittaa pikkusen tähän, niin ihan tähän syvimpään vakoon pikkusen silmänalusvoidetta, eli peitevoidetta tai valokynää. Niin se pikkusen nostaa tätä pussia. Tähän silmäpussikoodalle ei saa laittaa mitään, koska jos siihen laittaa jotain peitevoidetta, niin se pussi vielä enemmän pullottaa siihen. Ei, sitä emme halua. Joo. Sitä ei haluta. Pullottaa muutenkin. Ei. Joo. Se onkin just siveltimen levyn. Se on, joo, ja antaa sen olla. Vielä häivytetään se. Ja nyt vielä kohotetaan pikkusen näitä nenänpielen juonteita. Ota vähän sitä väriä vielä. Nyt sä voit jättää vielä tommoseksi viivaksi, niin nähdään, että mitkä kohdat ne on. Ja sitten ne huulen reunat. Huulen reunat. Ihan reunat vaan, joo. Ei koko huuli, vaan ne reunat. Ja sitten häivytät tällä sienellä sen peitevoiteen jäljen. Myöskin täältä ylhäältäkin. Joo. Ihan kaikki ne, mitkä olet laittanut peitevoiteella. Niin tää tämmönen ikään kuin kohottaminen se tekee vähän semmoista efektiä, että ne nousee ne syvät vaot sieltä. No niin, kyllä se auttaa aika paljon. Kyllä se teki hyvästi. Teki joo. Näinhän se on semmoinen aikuisen naisen 3 ryhdin antaja on kulmakarvat ja meikkivoide ja huulen rajaus. Ne antaa paljon sitä ryhtiä kasvoille. Mutta sitten mennään just näihin kulmakarvoihin. Eli nyt harjaas pois ylimääräinen värivoide ja puuteri sieltä kulmilta. Sulla onkin aika tummat, että niitä ei paljon tarvitse. Mut nyt kun nypittiin vähän niitä, niin... Joo. Ja nyt sulle niin yksi hyvä vaihtoehto on ihan tämmöisellä puuterimaisella luomivärillä, mattapintaisella luomivärillä laittaa kulmat. Niin tulee hyvin semmoinen luonnollinen. Eli sulla ei enää tummenneta tota kulmaa, vaan pikkusen annetaan ryhtiä tänne loppupäähän, jotta se kulma tulee. Joo. Nyt ihan sä et sit, käytä just aina käden, hyvä. Ja nyt niiden sinne ihoon, eli sen karvan suuntaisesti, vedät sinne ylös ja ulospäin niitä vetoja. Pieniä vetoja. No pikkusen ehkä sinne lähtöönkin päin, niin saadaan sinne nenän juureen päin vähän. Huomaatko, kun sä laitat tuommoisella luomivärillä ja siveltimellä, niin se tulee aika pehmeä ja luonnollinen. Joo, se ei tule piirretyn näköiseksi. Niin, nimenomaan. Niin, joo. Tekisit ne karvat sinne. Tämä on yksi tosi hyvä keino. Katoppas, kun se antoi kumminkin siihen ryhtiä. Niin, vaikkei se tummentanut. Ei se tummentanut, mutta se antoi sen kehyksen sinne. Ja sitten ollaankin huulipunavaiheessa. Nyt mikä on tärkeää sun huulen rajauksessa, on se, että kun tämähän iän myötä tippuu, tää nenän ja suun pieli, silloin täytyy täältä vähän pyöristää tätä huulen linjaa. Eli pikkusen rajata täältä yli. Eli silloin se on sellainen efekti, eli kun sä oot vakavana, niin ilme menee jo vähän tänne ylöspäin. No just on, että se jää pikkusen auki se, ettei se mene ihan sinne kiinni. Ja sitten vedät vaan sen alahuulen ja sitten kun menet sinne suupieleen, niin nosta kynä pystyyn, ettei se levitä sen kynän jälki sitä liikaa sinne alaspäin. Just noin. Eli kohti suoraan tavallaan. Kyllä, joo. Aina täällä suupielessä kannattaa nostaa kynä pystyyn. Oikein hyvä. Ja sitten sä voit ottaa tämän pensselin ja vähän tasoittaa sitä huulen rajausta. Oikein hyvä. Ja yksi vielä semmoinen hyvä vinkki, ettei ne lähde juoksemaan paljon, on ihan kevyesti painaa puuterilla se rajaus kiinni. Ihan semmoinen kevyt, niin silloin se pitää sen hyvin paikallaan sen rajauksen. Ja sitten laitetaan päiväksi vähän tämmöinen punaruskea pehmeä huulipuna. Tämä on vähän semmoinen väri, mikä sopii sitten niin kuin asun kanssa. Joo, laitanko tän? Ja siveltimellä. Mutta se on hyvä justiin nämä siveltimet, että ne on hyvälaatuisia. Ja tunnet, kun se huulipuna sivellinkin on tämmöinen tukeva.
Joo, se levittyy ihan. Se levittyy ihan eri toisella tavalla ja just saat paljon tarkemmaksi ne reunat. Näin on. Ja sitten on enää poskipunan vuoro. Nyt mä laitan sulle tämmöisen vähän ruskehtavan sävyn päiväksi. Kun sulla on aika ruskettunut toi ihokin, niin vähän korostaa sitä. Ja myös sen takia, että sulla on pikkusen tätä kuperoosaa, katkenneita verisuonia täällä, niin ei laiteta liian punasta. No niin, eli nyt lähdet levittämään sitä poskipunaa. Ja niin, että lähdet täältä korvan juuresta, että tummin kohta tulee. Ihan tänne korvan juureen ja siitä kevyesti. Ja tässä kulkee raja. Ei tänne päin, koska tässä on tätä punaisuutta. Vaan täällä reunalla. Onko se liian alhaalla nyt? Nyt vähän liian alhaalla, joo. Nyt on vähän liian alhaalla. Eli nyt älä ota väriä yhtään, vaan nyt nostat periaatteessa tästä tänne ylös ja ulospäin sitä väriä. Just noin. Joo, silloin se tulee oikein. Lähtisin vähän täältä. Eli näin. Ei uskota. Ne ei uskota niin kuin. Ja sitten se, että jos iämuota vähän tippuu täältä leukaa, tulee tänne kaksoisleukaan, niin voi kevyesti käyttää tämmöistä ruskehtavaa poskipunaa. Se ei saa olla yhtään helmiäistä silloin. No niin, ja sitten iltameikki, vinkkejä. Kun menee juhliin, niin täytyy olla pikkusen ehkä voimakkaampi se meikki silloin. On tehostettava. Niin, periaatteessa silmiä ei paljon sun tarvitse tehostaa. Et jos haluaa vähän, niin voi pikkusen lisätä vielä sitä tummaa luomiväriä tänne ulkonurkkaan. Ja sitten vaihtaa huulipunan oikein semmoiseksi herkulliseksi kirkkaaksi. Tiedätkö, mikä väri mä laittaisin sulle? Oikein tämmönen, oikein puhdas punainen. Mitäs sanot? Punaisen aika hurja. No niin, miltäs nyt tuntuu? Tosi kiva. Hyvältä ja haluan nyt pirteä reipas. Ja löytyy ne silmät. No se on hyvä. Näin se pitää ollakin. On tullut paljon sellaisia vinkkejä, että miten sä häivytät jotkut silmäpussit ja miten paljon se sitten vaikuttaa siihen. Ja sitten joku silmien pohjustaminenkin, että ei ikinä osannut ajatella, että se merkitsee niin paljon. Niin, just sellaisia pieniä asioita, että on sitten jotain hyötyäkin niistä meikkiväreistä ja meikeistä, mitä ostaa ja käyttää. Ja just värejäkin, että ottaa ennakkoluulottomasti jotain sellaista. Näin, niin kuin sullakin tämä ihana punainen huulipuna, se oli tosi ihana. Joo. Ihan mukavaa. Kuten huomasit, meikkaus on hauskaa, mutta vaatii hieman harjoittelua. Kun hallitset meikin perustekniikan, voit rohkeammin kokeilla uusia meikkitapoja ja värejä. Meikkaus on etuoikeus. Nautitaan naisellisuudestamme. Hyvän meikkauksen perustana on hyvin hoidettu iho. Tutustu myös ihonhoitovideoon. No niin, Helena, nyt on sun vuoro. Köppis tuoli. Mitä te teet? Rohkeasti vaan. Aha. Meidän taidot nyt. Vai, niin no nyt kokeillaan teillä taidot. Aika hyvin. Joo. Onko mä laittanut hyvin nämä luot? Aika hyvin, voisi sanoa.